No niin, toinen maajoukkueen ensikertalainen Olli Nikupeteri täällä haastattelussa. Pari päivää leiriä takana, niin minkälaisilla fiiliksillä? Hyvillä fiiliksillä, että oltu tuossa joukkueen siellä ja pääsit tutustumaan uusiin kavereihin. Hyvät on kyllä fiilikset. Miltä se oma peli on tuo jäällä nyt tuntunut? Ihan ok, että kyllä sitä vielä voi parantaa, mutta ihan hyvin on kyllä. Miten sitten, kun kutsu tuli ja et tosiaan aikaisemmin ollut mukana, niin tuliko jännitystä, intoa vai molempia? Kyllä oli molempia. Kyllä se tietenkin aina vähän jännittää, kun uusi paikka ja uudet niin kaverit ja valmentajat sun muut. Ja se aina vähän jännittää. No huomenna sitten se uran ensimmäinen maaottelu, niin minkälaisilla ajatuksilla kohti Venäjän peli? Hyvillä ajatuksilla, että sitä lähdetään tekemään töitä ja ottamaan voittoa tietenkin. No niin, kuulostaa hyvältä, ei muuta kuin tsemppiä peli. No niin, kiitos paljon.